Tino ja Kalle. Nyt olette tullut hakemaan toimistoon, niin kertokaapas, mistä te olette tähän tupsahtamaan? No, minä olen tupsahtanut tähän Sotkamosta ja sen kautta, että pelataan Fifaa kilpailullisesti. Ja lähti, että tässä olla, että päätettiin ottaa Hakaa yhteyttä, että nähtiin tämä e-Suomen kupin mahdollisuus. Ja pohja siihen, että miksi otettiin yhteyttä, on se, että aina on jalkapallo kyllä kiinnostunut paljon. Ja pelattu Kainuun Nappulaliigaa ja sitten siitä vähän matkaa hyvin marginaalisesti eteenpäin. Ja se jalkapallokiinnostus kyllä jäi siihen ja sitten sitä kautta nuorena on tullut pelattua vähän kaikenlaista. Niin luonnollinen siirtymä oli, että ostetaanpa tämä FIFA. Ja sitten sitä oli hyvin nuorena, olinkohan mä 12-vuotias, kun ekaa kertaa pelasin. Ja tykkäsin aina pelata ja sitten sitä yhdessä vaiheessa huomasin, että tässähän ollaan ihan hyviä. Että ja sitten just aika lailla sopivasti tuli tuo, että meidän yläasteelle esitettiin tuo eSports-linja. Siellä oli pelinä FIFA, niin sitten siinä vaiheessa suoraan sanottuna ihan läpäällä. Että no haetaanpa, että kyllä mä niinku tuntuu, että mä oon ihan hyvä tässä. Sitten sieltä tuli se, että pääsit sisään. Ja sitä kautta sitten muutaman vuoden prosessin jälkeen tässä ollut. Sä oot Kalleen tarve nyt törmännyt jossain kohti, ja mikä tarina se on? No se on se tarina, että mulla on joka vuosi tavallaan vaihtunut valmentaja, ja ei siinä kaksi ekaa vuotta, niin hienoja, hyviä valmentajia, hyviä persoonia, ei mitään valitettavasti pelkkää hyvää sanottavaa, mutta kukaan ei tavallaan ollut semmoinen FIFA-ekspertti, että periaatteessa mä valmensin itteeni ja tiesin, ne ei voi oikein auttaa siinä, ja nyt kolmannelle vuodelle saatiin yksi Lindrosin Niko ja hän itse oli heti silleen, että hän ei tiedä mitään, että hän hommaa sulle jonkun valmentajan ja hommas Kalle ja hyvä, että hommas. Ja Kalle, sinä olet nyt sitten kilpailut tuossa ja ollut, niin mikä sun tausta on, kun sä oot, mistä sut löydettiin? Joo, eli mä oon tosiaan Hyvinkäältä kotosi ja kohta tulee 2 vuotta, kun muutin Kajaaniin ja koulun perässähän mä tänne tulin. Huomasin, että Kajaanissa on alkanut sellainen tutkinto kuin e-sport business. Ja tietenkin kun pelailu, kaikki tuolla on ollut mukana koko elämän, niin sitten päätin, että toi on se, mitä mä haluan tulevaisuudessa tehdä. Ja sitten haettiin ja päästiin sisään ja nyt on toinen vuosi menossa sitten koulua takana. Ja tietenkin sitten kun on tuollainen eSport-business-tutkinto, niin sitten meille tuli tänne mahdollisuus, että on projekteja, missä päästään valmentamaan eri paikkoihin. Tiettyjä pieniä, jos on siinä tarpeeksi hyvä. Ja sitten siellä oli sitten Sotkamo urheilulinjalla tämä FIFA, missä Tino siellä sitten oli. Ja sitä kautta sitten päädyttiin yhteen. Ja siinä sitten ollaan treenautu syksystä lähtee yhdessä ja tehty kaikki valmennusohjelmat sun muut. Ja kerran viikossa mä oon käynyt siellä yleensä, mutta nyt Tinolla oli tuossa kirjoitukset sun muut, niin vähemmän painottunut tuonne netin puolelle nämä meidän tavaimiset. Ja niin se nyt on kyllä mennytkin, että niin varmaan tulevaisuudessa kyllä jatketaan tätä samaa juttua. No tuo on hieno kuulla, kun Nikolla on tosiaan tuo viimeinen vuosi, lakkia otat siis, eikö niin? Nyt kun tuossa ollaan menossa, niin te nyt ilmeisesti tätä pelihommaa teitte sitten keskenään Hakamelissä. Niin. Kyllä. Ja millä tavalla se on edennyt? No, se on edennyt hyvin, että päätettiin just, että Kalle koutsas mua ja sitten, että Kalle sanoi itse mulle, että tulee semmoinen e-Suomen formaatti ja sitten oltiin, että no mepä tarvitaan seura niin kuin siihen alle ja sitten jotenkin heti tuli, että otetaan teihin yhteyttä ja sitä kautta ja sitten te suostutte yhteistyöhön ja sitä kautta sitten lähdettiin pelaamaan ja hyvin on koko ajan ollut noususuhdannetta se käyrä, että koko ajan tavallaan ollaan pystytty siihen aina parempaa ja sitten se on tuonut meidät tähän finaaliin ja nyt kun ollaan finaalin torstaina, niin ei lähdetä pakittelemaan vaikka underdogin leimaa otassa. Se on hieno tämä Kainuun Nappulaliigasta juuri, ja nyt pitäähän meidän huolehtia omista pelureista. Se on näin, että päästään tässä kohti esimerkiksi tässä eSports
FIFA-vaiheessa tekemään näitä yhteistyötä. Ja nehän tuohon niin loistava tuota, toimintamuoto myöskin seuraava. Kalle, miten se tuota, teidän yhteispeli on nyt sitten edennyt? Miten siellä on pelit mennyt tuolla pahaa eteen tuossa sarjassa kupissa? No hyvinhän on mennyt, hyvä. Ekat kiekot tosiaan ruvettiin lähteä ja sen veikkausliigajengit tuli vasta kolmannen kierrokselta mukaan. Ja tota, periaatteessa joutui sieltä mudista tota, nousemaan tälleen ylöspäin kierros kierrokselta. Ensimmäiset kierrokset mentiin jatkoon ja toiset kierrokset mentiin jatkoon. Kolmannen kierroksella sitten tuli ne veikkausliigan joukkue, että tota, meidän kanssa oli samassa lohkossa silloin tota, Haka, HIFK ja... Mikäs kolmas on? Koips. Mutta ei se ole veikkaus. Ei ole veikkaus. Ja kyllä oliko kaks vaan? Oliko HIFK ja... Ei kun... Sitten oli toi Haka. FC Haka. Joo. Niin joo. Valkeilusti. Ja tota... Siinä sitten niin pudotettiin periaatteessa HIFK jatkosta. Eli totta. Otettiin sitten se viimeinen paikka siinä tota, lohkovaiheessa ja päästiin nyt tänne finaaliin neljännelle kierrokselle. Ja tosiaan neljä lohkoa, jokaisessa on neljä joukkuetta. Meidän kanssa samassa lohkossa on sitten HJK ja FC Lahti ja tota, Koipsi, eli Koivikylän palloseura. Kyllähän siellä kovia pelejä on tulossa, että HJK on nyt periaatteessa, sanotaan nyt, ettei nyt joko Suomen paras. Tota, Kivassa, mutta vähintään toiseksi paras. Ja tota, torstaina on ne lohkovaiheet ja sitten tota, jokaiset lohkosta menee kaksi jatkoa. Eli kahdeksan parasta pääsee puolivälieriin sitten perjantaina. Ja sitten jos sieltä pääsee vielä välieriin, niin sinne järjestetään sitten erikseen tota, sunnuntaina Helsingissä paikan päällä. Ja tosiaan tota, torstaina pelit alkaa kello 18, siinä on tunnin pelejä aina peliä, kello 19 kello 20. Ja me sitten striimataan nämä pelit tota meidän Twitchissä kanavalla Insecure66. Tuo kuulostaa niin kuin huippuhommalta, eli saadaan HJK kohtaaminen niin Hakan puitteissa tälle keväälle. Tuota, siellä on isossa pelissä perusvutiksessa HJK Kupsi on sitten kupifinaalissa, niin tuota, me nyt päästään tässä vuodesta joukkueen loppuvaiheessa niin kohtaamaan HJK:ta ja tuota, näin edelleen. Näin edelleen hienoja tuota haasteita on edessä ja saahan tätä kautta myöskin vähän mainostettua ja tuotua esille meidän opiskelun ahtoa ajoa ammattikorkeakoulu ja eSports lukio, että tämä on minusta hienoa yhteispeliä, koska Kajaanissa on erittäin hyvin tämä opiskelun ja tuota, tässä tapauksessa on jopa tämän eSportin yhdistäminen, eli Kainuun urheilukampus ja nämä toiminnot täällä, niin pidetään sitä tämmöisenä järkenä ja tuodaan myös tätä aluetta tätä kautta esille. Ei muuta kuin hyvää jatkoa näihin koitoksiin ja toivotaan, että tuota, pidetään Kainuun lippua ja Kainuun Nappulaliigan lippua ylhäällä. Kiitos, kiitos.